Siellä se Oulankajoki nyt mylvii ja myllertää. Aika mahtava näky. Oulankajoki-sana juontaa juurensa hämäläismurteessa olevista sanoista Oulu tai Oula, joka tarkoittaa tulvavettä. Tulva-aikana vesi voikin nousta yli 3 metriä. Se johtuu pääosin siitä, että päävesireitin varrella ei ole yhtään laajempaa järveä, joka tasaisi tulvia. Täällä ja Kuusamossa ylipäätänsä on aika paljon koskia, joka on aivan mahtava juttu mielestäni. Sanotaankin, että Oulangan kansallispuisto selviytyi voittajina niin sanotuista koskisodista. Täällä käytiin siis ankaraa kiistaa siitä, että kenelle kosket kuuluvat. Vuonna 1956 Oulangan kansallispuisto vihdoin virallistettiin. Kello on hieman yli 10 illalla ja hiljaista on Kiutakönkän telttailualueella. Yksin saan nähtävästi viettää tämän yön siellä. Nyt mennään sitten katsomaan se paljon puhuttu Köngäs. Kiutaköngässähän vesi tosiaan putoaa 14 metriä 325 metrin matkalla. Kyseessä on siis varsin vaikuttava sarja jyrkkiä koskiosuuksia. Nyt mennään katsomaan, miltä siellä näyttää. Se on kuin ikuinen elävä olento ja uskollinen metsäkumppani. Se on ikuinen korpein vaeltaja, joka tulee ja menee, tuo viestejä maailmalta ja taas niitä vie. Ja aina veisaa tuttua säveltään. Näin kuvasi Samuli Paulaharju Oulanka-jokea. Tuon elävän olennon voima on vahvasti läsnä täällä luonnonmuovaamassa temppelissä, jonka saamelaiset nimesivät Kiutakönkääksi. Nimen taustalla on saamen sana kiuhta, eli syvä rotkomainen laakso. Köngäs taas tulee sanasta keängnis, joka tarkoittaa isoa vesiputousta. Kosken rannalla huomaan ajan hidastuvan ja katoavan lopulta virran pyörteisiin, veden pauhaavan sinfonian hiljentäessä maailman turhuudet ja kauhut. Kunnioitusta vaativat verestävän punaiset dolomiittipahdat kurkottavat taivaisiin ja ankkuroivat pienen ihmisen rauhattoman mielen lempeästi huomaansa. Anna virran kuljettaa ajatukset minne mielesi mieliin. Täällä esteet on raivannut tieltäsi ikuisesti viisaudestaan kuiskiva mahti. Täältä polkujen viemä matkamieskin löytää rauhan. Olipahan taas kokemus. Musta tuntuu, että mulla on varmaan pulssi vieläkin niin korkealla, että saa nähdä mitä nukkumista tulee. On tossa paikassa vaan niin paljon voimaa. Ihan käsittämätöntä ajatella, että taimen pystyy nousemaan tosta ylös. Mutta miten ihmisellä sitten kävisi? Veikkaan, että joku hullu tosta alas laskisi, jos sillä luvan vaan antaisi, mutta veikkaan myös, että veden väkisen veisi. Aika varma, että tää paikka tulee mun uniin. Jotenkin niin voimakas tämä kokemus taas oli. Ai. Onko parempaa tapaa lopettaa päivä? Huomenta. Takkutukka on herännyt. Kuten äänestä huomaa tai kuulee, niin ulkona sataa. On satanut sitä jo ehkä 3 tuntia ja säännösten mukaan sataa aina 4 tai 5 asti. Suunnitelma on siis se, että aion antaa kropalleni lepoa
siihen asti ja pakkaan vasta silloin kamat nippuun ja lähdetään sitten kävelemään iltaa myöten kohti Jussin kämppää. Oikeastaan tämä tulee ihan hyvään saumaan, koska alkaa vähän tuntua siellä sun täällä kropassa ja vasemman jalan akillesjänne oli eilen ihan todella kipeä, joka vähän pelästytti mua. Se ei vielä sanonut mitään ihmeellistä, mutta luulen, että tämä ylimääräinen lepo tekee sille ihan hyvää ja sit taas mennään. Huomenta. Tai itse asiassa hyvää päivää. Sade on vihdoinkin lakannut. Eli alkoi siis satamaan joskus ehkä aamu 7-8 aikaa. Pahoittelut röyhtäisy. Olen juuri viimeistelemässä lounasta. Ja siis sitä sadetta sitten kesti vähän tuohon 2 jälkeen asti. Nyt kuitenkin pilvet alkavat rakoilla ja aurinko alkaa taas tulla esiin. Anna vielä tuolla vähän teltan kuivata ja muuten on laittanut kamat kasaan. Viimeistelen lounaan ja sitten niputan sen teltan ja sitten lähdetään vihdoinkin kohti Jussin kämppää. Onneksi ei ole niin väliä täällä, että milloin päivän aloittaa, koska ei tarvitse kilpailla kelloa vastaan. Valoisuuttahan riittää ympäri vuorokauden, kun eletään kuitenkin yöttömän yön aikaa Suomessa. Se on jännä juttu, joka kerta kun puu narahtaa, niin mä seisaudun hetkeksi aikaa. Ei siksi, että pelkäisin, että se kaatuu mun päälle, vaan siksi, että muistan tarinan siitä, että jos puu narisee, siis nimenomaan puu, joka nojaa toiseen puuhun narahtaa, se tarkoittaa sitä, että sen juurella asustaa kuolleen ihmisen sielu tai henki. Se jotenkin kutkuttaa mun mielikuvitusta. Tässä Kiutakönkään ja Ansakämpän välillä on muuta aika paljon niittyjä, just niitä mistä puhuttiin aikaisemminkin, jotka siis liittyvät historiallisesti hyvinkin vahvasti alueen karjan hoitoon. Karjalla on myös oma jumalansa Käkri ja maanviljelyksellä Köndös. Ennen muinoinhan karja laidunsi hyvinkin paljon metsässä. Ja jos karja hukkui, niin puhuttiin metsänpeitosta, jonka aiheutti kirous, metsänhaltija tai piru. Vain taika paljasti sen, mikä pysyi silmältä piilossa. Jos siis vaikka kävelit aivan karjan vierestä, niin et sitä todellakaan näkisi. Tietäjällä kyllä metsä puhui, että missä karja oli, ja oikea tietäjä tiesi heti, että oliko kyse metsänpeitosta, vai oliko karja vain mennyt hukkaan. Erilaisin menoin sitten loitsittiin seuraavin sanoin, jotta karja löytyi. Vuolen kullat kuun ikuiset, hopeat iänikuiset näreille tammiselle, Mehtolan kuninkaalle. Hiljaista on.
Tuolta alhaalta löytyy siis ansakämppä. Jos kiinnostaa nähdä millainen ansakämppä on, niin katsokaa mun ja Jarkon video täältä parin vuoden takaa. Mulla ei tänään ole tarvetta nyt mennä sinne. Syy selviää myös siltä vanhalta videolta. Se on aikamoinen hyttysinferno. 1890-luvulla tukkihuuma iski Oulankajoelle, joka toimi käsittääkseni reittinä Vienan merelle. Tätä kesti aina ensimmäiseen maailmansotaan saakka, jolloin Venäjä laittoi rajat kiinni. Voin vain kuvitella, miltä tällä on näyttänyt, kun tukkeja on pieritetty alas noita jyrkkiä rinteitä pitkin alhaalla virtaavaan jokeen, jossa tukkijätkät sitten sestoivat eli laskivat niillä alas virtaa pitkin. Olen kuitenkin onnellinen, että kirves ei enää koske näihin metsiin. Ja siitä saamme paljon kiittää Reino Rinnettä, joka monta vuosikymmentä myöhemmin julisti seuraavilla sanoilla. Älkää upottako likaisia käsiänne tähän jumalaiseen veteen, sillä ihminen tarvitsee sitä. – 44 kilometriä jäljellä Karhun kierrosta. Tää aikamoista baanaa. Baanaa taas. Ainakin nyt tässä pitkän matkaa ollut ansakämpältä. Vähän alkaa kaipaamaan vaihtelua. Tosin mun jalat on eri mieltä. Kannattaa varoa mitä pyytää, sillä sieltähän se mäki tuli. Tämä muista parin vuoden takaa. Silloin oli ihan hillittömät helteet. Tää oli hikinen urakka. Tää on meidän sarjassamme niitä hitaasti, mutta tappavasti nousevia loputtomia koitoksia. Aivan mahtavaa. Se vaan jatkuu ja jatkuu. Tää on taas tällaisia polkuja, jotka näyttää siltä, että tästä on joskus virrannut vesi. Hauskan näköisiä uomia, kivisiä, juurakkoisia. Huhhuh. Kulmakkopurossa makaavat tukit on muista vanhasta sahasta, joka oli tässä jossain vähän ylempänä. Tässä lienee lisää jäänteitä kyseisestä sahasta. Hikistä on homma tänään. Nämä oli just niin hikisiä nämä nousut kuin mitä mä muistelinkin tässä tänään, kun mietin tätä reittiä, että minkälainen se oli pari vuotta sitten. Mutta on myös mukava huomata, että kehitystä on tapahtunut. Ei ole ihan niin kuoleman kielessä kuin mitä silloin. Se tässä on hauskaa, että pystyy vertailemaan siihen, että minkälaiset ne kokemukset oli silloin ja mitä ne on nyt. Joten hyvä, siinäkin suhteessa eteenpäin mennään. Mikäs täällä istuskellessa vähän huilia ja pari viimeistä kilometriä Jussin kämpälle. Olipa metsässä kanto ja kannon nokassa istui ukon kääpä. Päivän viimeiset nousut. Mikäli oikein muistan. Se jää nähtäväksi. Muistihan on toisinaan erittäin hyvä. Ihana tuulenvire. Olemme saavuttaneet reitin puolivälin.
alkaa olla vähän heikossa hapessa Jussin kämpän pitkospuut. Mutta tossa onkin näitä vähän tuoreempia ja tuotu tänne. Varmaan projektien alla. Saavumme Jussin kämpälle. Toivottavasti se vaikuttaa aika hiljaiselta. Mennään katsomaan mikä on todellisuus. Onhan siellä jengiä. Päivä loppuu varsin leppoisiin nuotteihin. Kuuntelen tässä lintujen laulua ja takaa puiden lomasta pilkottaa kaunis ilta-aurinko. Käytiin tuossa muutaman mahtava tyypin kanssa pulahtamassa vielä järvessä, niin nyt on jotenkin, nyt on niin raukea olo, että sanat menee ihan soluun. Parempi kuin sanoo tässä kohtaa vaan hyvää yötä ja katsotaan mitä huominen tuo tullessaan. Huomenta. Homman nimi olisi Rinkka selkään ja jälleen eteenpäin. Hieman käytännön puuskittainen tuuli, mutta otan sen ilolla vastaan. Pitää hieman hyttysiä loitolla ja ei tule niin järkyttävän kuumasta täällä poluillakaan. Tänään kuitenkin lämpötila pitäisi olla parhaimmillaan noin 20. Tosin huomenna saattaa kohota jo 27 asteeseen. Ei kai siinä. Tulee mitä tulee. Kaikki se on hyvää. On todella helppo kuvitella, kuinka metsän kuningas eli karhu käyskentelee näitä upeita Kuusamon metsiä. Karhunkierros-ilmaisu lienee peräisin ajalta, jolloin karhuja metsästettiin talvisin. Jos ensilumessa nähtiin karhun jäljet, niin sen pesä löydettiin niin, että lähdettiin kiertämään niitä jälkiä alati kaventuvassa kehässä. Ennen muinoin karhua pidettiin jumalaisena olentona, joka on laskeutunut taivaalta otavaisen olkapäältä tänne maahan. Uskottiin myös, että talvella karhun henki palaa takaisin taivaalle. Siispä, jos talvella lähdettiin kaatamaan talvehtivaa karhua, pitisi tehdä erityisin menoin tai seremonioin sekä laulamalla sen henki takaisin sen ruumiiseen. Muutoin metsästäjien kylää kohtasi epäonni tai sen ylle lankesi jopa kirous.
100 kilometriä tuli juuri täyteen. Ja just siinä kohtaa, missä polku risteäisi ylös Pähkänän kalliolle, jonne ei enää saa mennä. Se on kyllä harmi. Odotin, että olisin päässyt vihdoinkin näkemään ne eeppiset ja ikoniset maisemat Pähkänän kalliolta, mutta siihen on hyvä syy, miksi sinne ei saa mennä. Se on siis rauhoitettu muuttohaukan pesimäalue. Joten näin. Siinä se nousee vieressä. Onhan se eeppisen näköinen. No, onneksi tällä reissuun mahtuu vaikka mitä muuta upeata nähtävää. Esimerkiksi nämä joet, jonka viertaa suurin osa etenkin karhunkierroksesta päässyt taulustamaan. Ensin Savinajoki, sitten Oulankajoki ja nyt se Kitkajoki. Pähkänän kallion alapuolella on kyllä ihan kivan näköinen laavupaikka. Ei ollenkaan pöntömpää. Ja ei ihan niin paha hyttyssuma kuin Ylikodalla, joka on aika tässä vieressä. Komea on kello. Kuuma. Ai. Brutaali homma auringossa talsiminen rinkan kanssa. Mä tässä koko ajan odottanut, että vastaan tulisi yksi sellainen ihan mahtava iso puro, minkä vieressä me lounastettiin viimeksi Jarkon kanssa, kun oltiin täällä. Mutta mä alan pikkuhiljaa uskomaan, että se oli vaan kuvitelmaa. Se oli joku kaunis fantasia. Ei sellaista ole olemassa. Ei tästä ole enää kuin 3 kilometriä Harri Suvantoon. Täytyy enää sinne sitten jaksaa. Ajatuksena on, että se on siis tänään mun yöpymispaikka. Mennään sinne chillailemaan. Siitä seuraavaan järkevään paikkaan on niin pitkä matka, että ei viitti lähteä rehkimään. Pysyy päivämatkat kohtuullisina. Huomenna sitten jatketaan siitä pienen karhunkierroksen kautta kohti Porontimajokea. Nyt tässä hetki huilia, vähän nesteytystä ja viimeiset muutamat hassut kilometrit. Tässä se on. Se olikin totta. Hetken mä mietin, että onkohan kokonainen puro voinut mennä metsän peittoon. Kiitos metsän haltijat. Kiitos veden väki. Tämä tuli tarpeeseen. Kamat ylös ja veden hakuun. Tää on niin upea paikka. Aivan fantastista. Vaikka onkin niin lähellä Harri Suvantoa, niin aion pitää kyllä tässä paussin. Paikka on siis Petäjikkö-puro. Homma meni kiipeämiseksi. En muistanutkaan, että Petäjikkö-puron jälkeen on heti aikamoista nousua.
viimeisen kerran luulot pois tänään ennen kuin päästään sinne yöpaikkaan. Kattelen tänne ylöspäin, niin tää vaan jatkuu ja jatkuu. Mahtavaa. Nyt laskeudutaan kohti pientä karhun kierrosta. Sieltä kuuluukin jo ihmisääniä. Mielenkiintoista nähdä, että minkälainen yleisöryntäys siellä tänä vuonna on. Pahimmillaan korona-aikana pienet karhukierroksella on joutunut jonottamaan. Joo. Mä aion vetää jonkinnäköisen välikuolema ainakin tässä Harrisuvannon laavulla. Laitan teltan siihen ja otan pitkän levon. Tässä vähän harkinnut sellaista suunnitelmaa, että mä nukkuisin yöhön asti ja sen jälkeen lähtisin kävelemään yötä myöten ja tekisin sen seuraavan samana päivänä. Näin tulisi vältettyä ne kaikkein pahimmat helteet, koska päiville on luvattu aivan jäätäviä hellelukemia ja musta tuntuu, että en tiedä oikein jaksaako Rinkkasella vetää sellaisessa helteessä. Tämä tuntuu ainakin tällä hetkellä fiksulta suunnitelmalta, mutta mennäänpäs pohtimaan sitä tuonne Harrisuvannolle. Kopille ottaa helle. Ja nyt ei ole vasta kuin hetkinen, tänään on vissiin 20 ollut helteet. Ja niin kuin vielä pahimmasta päästä. Jos huomiseksi näyttäisi olevan luvassa 25. Ja sitten viimeiseksi päivässä, jolloin on ne kaikkein kovimmat nousut siellä ihan lopussa, se tunturijono 27. Mä oon nyt tehnyt suunnitelman, joka on niin kuin mun päässä ainoa järkevä, koska mä en pysty Rinkan kanssa siinä helteessä. Siitä tulisi kuolema vaan. Mä aion tehdä niin, että mä rupean nyt lepäämään. Yritän mahdollisesti nukkua. En tiedä, tuleeko siitä mitään, mutta ainakin lepään. Ja puolen yön aikaa mä laitan leirin nippuun, syön ennen lähtöä ja sitten mä lähden jatkamaan kohti Porontimajokea. Ja aamun tullen mä laitan siellä leirin kasaan ja yritän nukkua ja levätä päivän. Ja sitten taas jälleen kerran yöllä lähden liikenteeseen ja on sitten sunnuntai-aamuna rukalla. Joten tämä on suunnitelma. Nyt lepoa. Palaamme asiaan puolen yön aikaan. Ja niin alkaa yöttömän yön marssi, joten hyvää huomenta ja hyvää yötä vaan kaikille. Kello on reippaasti yli puoli yön, joten se tarkoittaa sitä, että nyt on juhannusaatto. Juhannushan on aina taikuutta täynnä. Mahtavaa nähdä, mitä tämä yö tuo tullessaan. Hienoa olla liikenteessä yöllä, on kyllä rauhallista ja ihanan viileää. Nyt on pieni karhukierros taas rauhoitettu niin sanotusti. Ei kai siinä. Lähdetään kohti Jyrävää. Aurinko kävi sukeltamassa metsän taakse hetkeksi ja
Sieltä se taas tulee. Kello on 2 yöllä. Huikeat on kullansävyiset auringon säteet kyllä. Tuntuu todella onnekkaalta, että saa yksin tallustaa pientä karhunkierrosta. Tämmönen samanlainen hirvitys siellä Harrisuvannollakin ja paljon porukkaa. Nyt on toki hiljaista, mutta tietenkin nämä fasiliteetit puhuu puolestaan, että paljon täällä parhaimmillaan on steigiä. Aikamoista. Eikä siinä parempi se on, että ne fasiliteetit on olemassa. Muutenhan tällaiset paikat ei varmaan ihmisten kuormitusta kestäisikään. Kaikki virittelis laittomia nuotioita ja starta. Mutta katsokaapas tätä paikkaa sen siellä. Aikamoiset portaat. Hyvä tällainen aamupuhde. Yllättävän paljon tässä pienellä karhunkierroksellakin näitä nousuja sitten kuitenkin on. Tänne onkin hyvä tulla vähän kokeilemaan vaellusjalkoja ja hakemaan tällaista pientä päiväseikkailua vaikka koko perheen voimin.
Niin kuin olettekin varmaan huomannut, niin näinkin etelässä on paikoilla paljon saamelaisperäisiä nimiä. Kielitieteilijä Ante Aikio onkin esittänyt, että kantasaame olisi muodostunut Etelä-Suomessa tai Karjalassa ja levittäytynyt pohjoiseen Fennoskandian esiroomalaisella rautakaudella. Oli miten oli, saamen kieli on mielestäni erittäin kiehtova kieli. Mietipä, jos asiat olisi mennyt hieman eri tavalla, niin ehkä Helsingissäkin heitettäisiin edelleen läpät vielä saamen kielellä. Tää on jännä, kun laskeutuu tänne puurosuolle, niin valo alkaa vähentyä ja metsä alkaa tiivistyä. Viimeksi tässä oli hyttysiä tosi paljon. Hyttysiä on riittää. Kuhina käy. Paikka on Porontimajoki. Laitoin taas teltan pystyyn, että pääsee leputtamaan kroppaa. Vähän tää tuntuu nurinkuriselta touhulta. Söin äsken aamupuoron. Huvittavaa touhu. Nyt pitäisi sitten lepäillä vaan päivä ja jossain kohtaa yrittää nukkua riittävästi, että jaksaa. Sitten lähdetään yöllä taas liikenteeseen ja sitten onkin enää viimeiset 15,5 kilometriä jäljellä ja sen jälkeen tää reissu olisi taputeltu. Aika uskomatonta ajatella sitä. Niin paljon on mahtunut tapahtumaa kyllä tähän asti siinä 8 päivään. Ja takana on 124 kilometriä. Aikamoista touhua. Pitääkin laittaa pitkäkseen ja miettiä, että mitähän kaikkea sitä on tullut tehtyä ja nähtyä. Hyvää yötä ja hyvää huomenta. Kello on noin 1:15 yöllä ja meikäläinen on lähtenyt liikenteeseen. Viimeinen taipale edessä ja se taivallataan nyt yön aikana. Ihan mahtavaa päästä näkemään se nouseva aurinko noilta viimeisiltä tunturihuipuilta. Ootan kyllä innolla, että mitä tämä taivaalla tuo tullessa, vaikka tavallaan sen tiedänkin, että siellä on ne kovat tunturin nousut ja ne tulee olemaan hikiset, mutta silti olen erittäin innoissani niistä. Nyt lähdetään eteenpäin.
Pian aletaan olla siinä pisteessä, että enää on jäljellä se kuuluisa viimeinen 10. Näin pitkän vaelluksen jälkeen tulee helposti sitten sellainen fiilis, että pitäisiköhän oikaista loppumatkasta. No, siinä kohtaa on hyvä muistaa tarina Pirusta, joka otti ketun hahmon, ja tarkemmin sanottuna ketun, jolla oli kultainen häntä. Kerrotaan, että kettu oli sanonut metsämiehelle, että tarttupa häntään, niin minä annan sinulle kyydin. No, metsämies oli tarttunut ja kettu oli kiidettänyt häntä läpi metsien. Tämän jälkeen kettu oli kehottanut 3 metsämiestä riisumaan ristin kaulastaan, niin hän heittäisi metsämiehen selkäänsä ja kyyditsisi yli joen. No, metsämies ei kuitenkaan sitä tehnyt, joten tarina ei kerro, mitä olisi tapahtunut sen jälkeen. Veikkaanpa, että metsämies olisi ollut vedenväkien oma. Kettu oli kuitenkin onnistunut eksyttämään metsämiehen niin pahemman kerran, että kun lopulta sattumalta metsämies sattui oman talon pihaan, hän ei mennyt tunnistaa omakseen ennen kuin näki oman vaimonsa. Siellä häämöttää ruka. Noin valkoiset täplät siis merkitsevät aika lailla sitten. Mutta siinä välissä on vielä Konttainen ja Valtavaara. Tästä käännytään siis kohti rukaa ja NS loppu suoraan. Ja sitten mennään takaisin alas. Aikamoista kivikkoa. Huhhuh. Nopea huili ennen Konttaiselle nousua. On kyllä hiostava ilma, vaikka yöllä liikutaankin. Ja muistaakseni silti pitäisi olla joku 17 astetta, että kyllähän se riittää hikoilua. Ja kohta sitten vasta hikoillaankin lähtee tonne päin nousemaan. Tuo on aikamoinen järkäle tuo Konttainen. Sitä ei oikein saa kunnolla edes taltioitua kameralla, että minkälainen se on. Voin kertoa, että se on hyvin nöyryyttävä on väärä sana, mutta kyllä siinä nöyräksi itsensä tuntee sen jälkeen, kun sinne on noussut. Ja Konttainen on erittäin kuvaava sana kyllä tuolla paikalle, koska ainakin viimeksi kyllä vähän tuntui siltä, että pitäisikö se nyt sitten kontata sinne ylös asti vai miten tästä selviytyy. Mielenkiintoista nähdä, että kuinka paljon edistystä on tapahtunut, koska kunto 2 vuotta sitten oli aika lailla nolla levelillä niin sanotusti. Niin hauska nähdä. Eikä siinä auta muu kuin lähteä vaan kokeilemaan, että miltä se tuntuu kohti Konttaisen huippua. Homma jatkuu.
lähestyä huippua. Lennetään vähän paremmin kuin pari vuotta sitten. Hyvä. Tuntuu oudolta pitää ruokataukoa aamu 4, onko se aamu 4:30 jo. Eikä siinä pakko se on syödä, muuten ei jaksa. Aika tiukkoja nämä nousut. Konttaiselle nousu meni kyllä huomattavasti helpommin kuin mitä viime kerralla. Se on plussa. Katsotaan mitä Valtavaara sanoo. Odotan kyllä sitäkin innolla. Sen mä muistan, että se oli aika huikea kaiken puolin muutoin. Vähän ruokaa. Ruokaa tässä keittelen. Keittolounas 4 aamujalle. Perushommia. Mutta ainakin näin niinku lounasmaisemat on ihan kohtuulliset, vois sanoa. Ai, mahtavaa. Kesäyövaellus. Rupesin miettimään, että oliko se yhdyssana vai ei. Joka tapauksessa suosittelen yövaellusta kesäisin. Ihan mahtavaa. Saa olla tosi rauhassa. Ei ole niin kuuma. Ihanan seesteistä. Täydellistä. Nyt ruokaa. Ennen muinoin Itä-Suomea hallitsi Alppien kaltainen vuoristo. Siitä tosin ei ole juurikaan enää todisteita jäljellä. Konttainen kuitenkin lienee yksi niistä. Puhuin tästä samasta aiheesta aikaisemmin mun Kolin-reissun videolla. Sitä en sitten tiedä, että onko Konttainen ja Koli mahdollisesti olleet jopa samaa vuoristojonoa. Konttaiselta Rukan suuntaan alaspäin tuloon hyvinkin leppoisa. Pelkkää baunaa. Kohta laskeudutaan tuohon Konttaisen pysäköintialueelle ja siitä lähdetään välittömästi nousemaan taas. Oho. Kyllä jalat kiittää levosta tämän päivän jälkeen. Tää oli paljon rankempi nousu kuin tämä muistin.
Rankempi taakoskonttani. Toisaalta mä en tiedä, oliks ne konttaisen portaat uudet. Olisiko se nyt vähän helpompi nykyään tai en tiedä. Tää on aikamoinen. Hei. Siellä on takanapäin konttainen. Vesipullot on täytetty ja nyt sitten lähdetään kohti Valtavaaraa. Viimeiset kovat ponnistukset edessä. Valtavaara ja sen jälkeen itse grand finale eli Rukatunturi. Jyrkkenee. Aurinkokin on päättänyt liittyä bileisiin. Hei. Onneksi jos on keskipäivä. Nousee. Jälleen yksi lakipiste lähestyy, mutta tämäkään ei ole vielä Valtavaaran huippu, vaan käsittääkseni seuraava. Oho. Katsokaapas tätä. No niin. Nyt vihdoinkin näkee Valtavaaran huipun, mutta se ei tarkoita, että se olisi lähelläkään. Tämä kova homma. Pitää olla valmis laittamaan vähän kroppaa likoa ja hikoilemaan kosolti, jos tänne haluaa rinkkasälässä kavuta. Ai, miksei ilman rinkkaakin? Alle 4 kilometriä olisi vielä matkaa. Mutta eipäs mennä asioiden edelle. Nyt kohti Valtavaaran huippua.
Valtavaaran viimeiset nousut. Ne onkin aika eeppiset. Vielä yksi punnerus. Ja Valtavaara on huiputettu. Ai vitsi, mikä fiilis. Yes. Hieno fiilis. Nyt on Valtavaara huiputettu. Vielä olisi joku ehkä 2,5 kilometriä jäljellä. Tää on aika lepposaa tuohon tielle asti ja sen jälkeen alkaakin sitten viimeinen todellinen punnerus. Ei ole enää mikään ihan pikkumäki se rukakaan. No, sitä kohti lähdetään. Jollain voi olla vähän erilaiset käsitykset lepposasta kuin mitä meikäläisen muistella. Se on kyllä jännä juttu, miten muisti voikin olla niin valikoiva. Ehkä ne oli noin nousut ja maisemat niin voimakkaita kokemuksia, että sen jälkeinen brutaali laskeutuminen ei mahtunut enää kovalevylle. Oi, mahtavaa. Ei se mitään. Näin äsken 2 korppia. Ja tein sen päätelmän, että ne olivat Odinin korpit, Hugin ja Munin, joka tarkoittaa sitä, että reissuni on siunattu. Hyvillä mielin siis loppua kohden. Olen päässyt Rukatunturin juurelle. Nyt sitten etsiskelen, että mistä tämä reitti oikein nykyään menee. Kyllä. Viimeinen kilometri. Se on tosiasia. Huhhuh. Aikamoista. Mihinkäs se reitti olisi muuttunut? Ai. Sama todella brutaali nousu tässä edessä. Harmi, kun ei saa mitenkään taltioitua, kuinka jyrkästä reitti tulee menemään kohta. Tää nousu on naurettava. Eikä tässä pitokaan ihan paras. Miten tavoittaa näin koville edellä? Puoliväli. Siellä näkyy niitä huippuja jono, mitä ollaan tänään kiipeilty.
Siellä ihan ensimmäisenä konttainen. Olihan siinä tekemistä. Ruka on saavutettu ja takanani häilyy Rukan kylä. Miten ihmeessä pystyisin ynnäämään 9 päivää 142 kilometriä kestäneen vaelluksen? Mun sanainen arkku on niin tyhjä, että parempi lainata viisaamman sanoja. Reino Rinne kuvasi karhunkierrosta aikoinaan seuraavin sanakääntein. Nykyinen karhunkierros tarjoaa vaeltajalleen todella läpileikkauksen Kuusamon monitahoisesta luonnosta. Kasvit ja kivet, eläimet ja kalat, linnut ja hyönteiset, maiseman koko elämä ympäröi vaeltajaa tämän reitin varrella tarjoten vaikutelmia, joita kukin kykyjensä ja halunsa mukaan omaksuu. Tämä kuvaus on auennut minulle täysin vasta tämän reissun loppumetreillä. Mitä enemmän keskityn olemaan läsnä hetkessä ja mitä avoimempana aistini ovat, sitä kokonaisvaltaisempi kokemus. Näin Kuusamon aivan eri silmin kuin reilu viikko sitten. Karhunkierros on mielestäni jotain, mikä jokaisen olisi hyvä kokea kerran elämässään. Se muistuttaa Reino Rinteen ja muiden Suomen luonnon puolesta taistelleiden jättämästä kauniista perinnöstä, josta me olemme nyt vastuussa. Mä toivon, että mä voin edelleen eläkepäivillä kulkea pohjoisen metsissä, jutella kuukkeleille ja hengittää maailman puhtainta ilmaa tunturien lailla. Se tulevaisuus on meidän käsissämme. Kiitos, että olit jälleen kerran mun seurassa. Muistakaa käydä kommentoimassa, heittämässä kysymyksiä, peukuttaa ja jakaa ja tilata mun kanavaa. Me nähdään taas seuraavalla reissulla. Mä lähden tästä nyt kohti karhunkierroksen päätepistettä ja tekeytymään ihmiseksi. Ja sen jälkeen aion uneksia metsän kuninkaan valtakunnasta, jossa vanhat jumalat edelleen pitävät salejaan.